Send me pieces up back together now. What's your vision? No, mutta tänään normaali päivä taas täällä avaruus space. Mitä vittu? Moi. Mä heräsin tuolta. Mikä sun nimi on? Mun nimi on Arno Anka. No mun nimi on Tapol, you know. Okei, tässä lukee, että sun nimi on Protagonist. Se on ne se on kato semmonen hauska joke, kun se on niinku protagonist, niin mä otan sen niinku pro pistetagonist, you know. Okei, joo, sun skillit on rankkaaks en for... Sit sä voit kattoo tän itte, ei mun tarvi. Niin, Protagonistkin rankkaaks en for se T12 Bionics Literacy. Status cognizant. Minor internal abusing bionic repairs initiated. Ketä vittuu kiinnostaa? Mut hei, kato. Mua on toinenkin tämmönen. GR7 Security Division orders for Professor Tagonist. Locate and apprehend known criminal Dr. Earl S. Testedine. Known to be working aboard one of the many GR7 mining facilities. If subject is under current contract with GR7 Mining Division, he is not to be removed from this position. Enter cryogenic stasis and await contract termination. Siis niinku, mut piti kai tappaa vai? Aha. Kun mä sain tän käteen, mä tajusin, että mun pitää taas vittu tehdä se sama asia, mikä on Kingdom of the Skies. Laittaa suomalaiset tekstitykset. Niin, mut kun tuossa on englanninkielen tekstitys. Hyi vittu. Mutta tuossa on englanninkielen tekstitys, hei. Kysytään, tuossa on tuossa... Joo, mutta kun kaikki jonnet ei osaa englantia. Ei sun taivii nyt, hei. Kyllä mun vaan pitää, koska vaatu. Okei, no. Oh, siitä tommonen. Niinpä. Mut hei, professori, vaikka sun piti tappaa mut, niin voidaanko silti olla ystäviä? Ei haista paska. Okei, mitäs sieltä löytyy? Täällä on vaan toi sama, mutta eri hahmolla. Tässä on myös sama, mutta eri hahmolla. Ja tässä on teksti. Haista paska, hara! Lieutenant Gloria Jennings, personal log, date 93.320. Of all the when, where and whom, I have finally been chosen to work at GR7's mining facility, past Tarsus 3. They boast the richest pigment mines in the sector, and I hear that ever since Captain Schmidt signed on, their tests and returns have tripled. I'm really excited to work with him. Much as to see you from Tarsus 3 tomorrow. Wish me luck. Siis turpaan. Ei kun mulla tuli mieleen vaan, että sun pitää oikeesti muuttaa joku ton pigment mines suomeksi. Niin. Tässä olisi toinen. Ei. Hauska. Personal log, date 949.320. I have finally arrived. The mining facility is smaller than I expected, and apparently all pigment mine access is restricted to bots capable. Mikä vittu on cognizant? I admit, I'm none too excited to be cryogenically on call, falling to troubleshoot a bug, and then refreezing and awaiting the next. At least I get to work with JJ. He told me to call him that. On tää kyllä ainakin ihan hienosti tehty nää hommat. Another month has passed. 5 days awake, and two of those were for our bi-weekly meetings. Only 1,522 cognizant hours left. At this rate, I just might finish my contract early. I noticed someone new has filled the space in Chamber 4, but I can't find out anything about him. He's creeping me out. What kind of person goes into cryo-freeze with their eyes open? Okay. Yes, poika. No, mutta mitä siellä on? Ei kun vaan lisää. Okei, 1. Mikä vittu on pigment? 2. Tätä jännua hullu. Pigment on se... joku väri... Se liittyy niinku iho. Ihos on pigmentti, sorry. Ne tuottaa sen värin. Niinku onko se musta vai valkoinen, tiiäks? Okei, kiva pääkin. I am sick of running. I am not sorry for what I did, and these idiots didn't even notice me under their very noses stealing pigment for our cause. Well, I will end
the chase. I've called in some favors and plan on faking my own death. Brilliant! A shame it will require so many other real deaths. Okei. Sen huomaa, että jotkut vitun tubettajat on ääninäytelynä. Mm-hmm. Onko siinä vielä yksi? On. Unbelievable! The enormous labor I took to cover my tracks failed to impede the apes at your 7 security from planting a mindless goon in the station. The fool did not even take the time to hide his thaw date. A sly glance at his incubation log shows he is to thaw mere minutes before me. Ha! With one line of code, I can switch our thaw time. Okay, okay. Mä otan nääkin nyt tänne takas, näin. En mä oikeus elevator door, pitäisikö se niinku se painaa allas? Oho. Mä painoin. In the event of the an emergency, pull lever to open doors. Jees, poika, se hissi olisi niinku siinä. Wow! Oh, vittu. Sä olin vahinko, älä nyt. Mm. Onko se power sockets? Okei, potaan. Täällä jotain siistiä meillä. Message for... Take me. Ei vittu, mä otin sen. Let bulb. Mä otin. Mitä mä teen täällä? When you're done with your experiments, return it to the botanical's doorway so that in case of a power outage, we don't all wake up to a pile of dead plants and no oxygen. Okei, tässä näin. Sä voisit sanoa seuraa kerralla, kun sä otat ton. No joo, mun... Niin sun ei tarvii hyssytellä. Shhh! Niin. Kukahan ton ääni näytteli? En tiiä. Oisko se ollut se kuuluisa Aarunankka? Oikeesti kyllä oli se Captain Spikeless. No kun ei ollu. Mitä täällä on? Emergency ei kiinnosta. Tonne ei voi mennä. Huomaa, että kiinnostus on suuri. Tonne ei voisi mennä. Täällä on Game Over, yeah! Täällä on joku peli. Tuu kattoo ja pelaa. Sample. Olisiko tää se Minecraft? I'm in space. Hauska vitsi. Mä huomaan, että tää mappi on huumori. Hirveesti kaikki whiningeja ja eroveita kapuolella. Daisy, joo. Daisy, give me your answer, do. Mites tää vielä? Mä oon hieman väsynyt ja vittuuntunut ja mä selitän sen nyt. Numero 1. Nyt on keskiyö. Numero 2. Tän mapin setuppaamisessa meni joku tunti. Numero 3. Olihan vitun homo. Ai jaa, okei. Okay. Täällä on muuta oemoja ihan paiteve. Joo, kiitos. Aha. Escape pod 5. Status ready. Jees, poika. Get into escape pod. Täällä on escape podi 3. No mei se sinne. Layers 2-4 ketin escape pods. No. Hit launch button. Okei, okay, päätään samaan aikaan. Enää, what the fuck. Escape pod for player 2. Okei. Okay. Okei. Okay. Onks sulla puttu niin painaa, sen? Mä en näyttää mitään. No ehkä mun pitää vaan painaa, niin ehkä sillä on sanekin. Okei, okay, kokeile. No N, Y, T nyt. Ei tapahtunut mitään, haista paska. Mä lähin. No mitä vittu? Mäkin sitten oisin lähtenyt, mutta kun tää vittu homma ei toiminut. No! Hyvä Steve, mä kuolin! Täällä ei oikeesti edes tapahdu, mutta... Joka puolella jähtelee täällä mun yritys. Okei. Okay. Ei hitto, täällä mennään täällä lapa yli sankka. Tää on kyllä ihan hienoa aluetta. Mä meen täällä. Tekees vähän mieli alentaa näitä pitun ääniä.
joka puolella vaan. Oh, nyt me löydän tämmöseen, mikä ihme. Jees, on kyllä hienoa. Täällä on niinku, onks no jotain avaruusrojuu tai mitä lietä ja... Meitä on itteen voimaa. Aivan. Oha, meen täällä. Täällä on toinenkin alue. Oho, oho. Nyt mä tipun jonnekin, hui hitto. Tää on kyllä tosi hienosti tehty. Apausseikkailu vaan jatkuu. Modeilla tosin, mutta tää on kuitenkin hienosti tehty. Tuolla ylhäällä on tota... galaksi. Yleensä avaruuksissa on. Joka puolella vaan on. Yleensä avaruuksissa on, niitä en oo monta. mut... Avaruuksissa on galakseja. Joka puolella ihan on. Ihan totta puhut. Oho! Tommonen jättimäinen starshipi. Okei. Okay. Kai menee tonne. Toivottavasti kyllä. Vai meneekö tää ainakin muualla? Sitä me ei saada koskaan tietää. Tää musiikki on kyllä kiinnostava. On, tää on kyllä. Hui hito, tää on kyllä hieno tehty. Tiesitkö, että kun TV osuu tähteen, tapahtuu Big Bangi ja TV kuolee. Mutta niin samalla myös se tähti. Okei. Kiitos kun kevyet tämä. Hui hito. Perustietoa. Oho, oho. Että Steve plus tähti on kuolema. Näin. Mä pääsin tänne nyt tuivaan. Tässä on tämmösi ton voimakentät, että pysyy happi täällä avaruusohjuksen sisällä. Voimakentät. Ajaa, uimakentät. Kyllä. Onboard explosion detected. Okei, tonne ei kyllä kannata mennä. Okei, niin täällä bitch, you got my cookies! Nonni, moi onkka vaan. Täällä olisi niinku vokseli-ideet. Okei, eli tästä alkaa. Incredible. I knew you GR7 security guys were built tough, but thawing yourself from cryo. Where can I buy that level of bionics? I'm Schmidt, by the way. We were supposed to meet up when you arrested Dr. T. That was before that bastard killed everyone on station just to get away. It's no wonder he's a wanted criminal. Anka. Mitäs? Here you go, mate. Statkuu vielä. Of course, they'll be relifed back on Pangaea, but damn, what a way to go. Those of us awake when the attack started rushed to the escape pods and launched immediately. I made it away, but not before taking a few disruptor rounds to the bad place. Long-range comms and sensors are missing, and the replicator won't make anything but gruel. If I could see you docking at Ares, you can bet your marbles that Testadine did. The best we can hope is that that old abandoned bucket of bolts still has enough components left to MacGyver up a distress signal. Hurry and bring what's left of the engines on, then fire up the comms. The Spectres used to make really robust hardware. Maybe it still works. Yes, poika. No ehkä niin. Tänään testissä joku. Hundamake detected danger. Täällä olisi niinku tikapuut, niin miksei mennä sinne? No vaikka mennään sit sinne. Good job, hei. Good job, paina. Reactor power. Juu, tohon tarvii taas tollasen homman. Incoming transmission. Oh, and if you haven't yet, make sure you stop at the bereft essential downtime, or bed unit. Sleeping in one of these bed units will cause it to begin producing supplementary organic cells compatible with your biochemistry, capable of rejuvenating you from even the most serious of injuries. Tajuuks sä, että nää, niinku nää hommat, niin nää on kartoilla, niin nää tyypit on oikeesti kirjoittanut nää vitun hommat blokeilla jonnekin ja sit laittanut karttaa? Niin. Tajuuks sen, saatana? Tai MC Edit. Tai... Mitä on silti pitänyt tehdä tolleen hienosti näin? Mm, totta. No joka tapauksessa ne on rakentanut. Mm, niin joo. Hint, hint. Kiinnostavaa. Katsotaas. I need to get up to the bridge. There are awful lot of piping up there. You may be able to use... You may be able to use climb up. Okei. Okay. Eiku niin, niin. Yes! Don't be too hasty, you may miss some important supplies on the way up. Ihana.
ei nyt olisi niinku tämä paikkojen hetki. Ei niinku ollenkaan huono paitsi, että mistäs tästä sitten. Aivan sinne piti mennä. Jeps, jeps. Jees, poika. Mm-hmm. Mitäs tää on? Täällä olisi seiniä ja lattioit ja kattoi. Aha. Medpack. Mitähän meillä ei olekaan jo. No ei mulla oo. Oh, eikö sä ottanut niitä sieltä chestistä? Eh? Eikö aina ole erilaisia? Take me. Nää toiset oli Medpack Crunchies. Mä sain jonkun LED bulbin. Okei, no ne pitää laittaa sinne paikkaan, missä me käytiin. Okei. No let's go sit. Follow me! Kaikki luut räjähti tossa yhdessä kohtaa. Mut me ollaan avaruudessa, niin eiköhän... Jokainen luu. Eiköhän tää niinku kävitio on vähän semmonen erilainen, niin... Jokainen luu. No? Ei, eiks se... Tossa on toi homma edes. Sit se on kai täällä se paikka, minne se piti laittaa. Okei, minne vittu se piti laittaa. Mut siis... Moi, tässä on Tapola. Miksi sä sanot ton tolleen? Koska mä oon... Otitko sä taas heliumia? Mä oon 5-vuotias! Miten me päästään tähän aivan? Miten me päästään tähän aivan? Noniin, jatketaan Deep Space Turtle Spacea, Turtle Chasea, en mä tiedä. Oho, pistä käykkä. Oho. Onneksi se voi tuota. Jees, niin. Ei onneksi tippunut ton alas. Elikkäs tota, viime jaksossa lähti tonne alas. Ja tota, me lopetettiin, koska me oltiin väsyneitä, kuvattiin yöllä. Niin, mutta nyt me ollaan niinku you know, taas you know, niinku you know. Ja you know, tiiäksä. Yes, elikkä me vähän vaan kiivettiin tarpeeksi ylös ja nyt ollaan tässä. Jep. Ja nyt sitten kaataan, jos me pystytään tehdäkin, että etsii me tässä jumiin niinku viimeksi. Niin. Ois ihan jepa. Mennä miksi? Mietin vaan, että... Eikö aivan joo. Onko täälläkään mitään semmoista interesting hommaa? No ei vittu. Minne me tarvitaan? Hei, Venä, tossa on tommonen chesti, huomasitko sen? Aivan joo. Siinä se on joku hinttiboksi. Are you sure you've got both of the power plugs? On. Joo? Kyllä. Eikö sulla pitää heittää? Niin just, minne se pitää laittaa? Se on se kysymys. Ei kun se homma, että onko ne kummatkin laittu oikeisiin paikkoihin? Mut Venä, me päästään ehkä tohonkin. Tai sitten ei. Kyllä me päästään. Vai pitää joku... Ai! Pitäis. Ai jaa, hei Ankka. No miten ei? Comebacks. Miks? No tuu katso nyt. Ovi aukes. Okei, no mä käyn tsekkaan tää. Okei. Push for a light. Nothing happened. Ehkä pitää laittaa toi... Ei mun juomaan tän vaan täältä auki. Täällä on reaktori... ...kontrolliruumi. Joo. Onks siellä mitään tota... No, entäs mä käyn katsoa. Interestingiä. Täällä on... Täällä on juttuja. Ja täällä on... Tänne tarvii laittaa ne plugit, joten tuus tänne. Miten, missä oot tää hetken? Mä unohdin, että tässä voi juosta. Entäs? Jees. Niin katos, nyt sun pitää käyttää parkour skilleja, joo, hyppää just siitä, niin tänne. Ei siitä, vaan siis... Vittu, kai sä nyt tajut, että tässä on tossa kahden blogin väli. Mut joo, jostain siitä. Noni. I got in. Yes. No tuntuu niin. Vähän niinku oltais Star Warsissa täällä. Älä tue copyrightit! Jouna tulee uusi taivaaselokuva. Nyt pitää mennä. Sitä pitää sitten jossain katsoa. Kydex! Reactor control room. Tikkaat meni paskaksi. Down crew quarters, mess hall and medical bay. Okei. Okay. Mulla on tikkaat. Onko? On. Jaa. Voimme käyttää niitä hyväksi silloin, kun tuntuu siltä. No näistä mikä huone on vielä auki vielä, että ei siinä sillä mitään. Mennään sinne alas.
Joo, mennään. Hyvä voi. No. Hadassa mene alas. No täällä on, tänne pää, täältä oikeesti pääsee jonnekin. Jee, yeah, boi. Kyukua, ettei syö eri rooms, locker room ja bathrooms. Tu pilotkua, ettei syö eri rooms. Tässä on taas uusi hintti. Ei hinttikö? Mhm. Katsotaas, kun se lataa tän viestin. The elevator shaft on the other side of this door looks mighty familiar. Perhaps powering up those two circuits has cast the saints back down below. Ihanaa, mä en päästä tänään pois. Noni, ei. Telot. Mä en tarvi jättää sut sinne. Niin katsotaan, pitää muutenkin mennä, ettei siinä silleen mitään. Ready room. Okei, okay. Ei täällä ole mitään muitakaan paikkoja, niin kai pitää nyt mennä. Joo, no let's go. Oh shit! Aivan niin, tää on tää elevaattorisafti. Ja aivan me ollaan täällä joo. Yes. Mennään nyt ihan alas. Aihan mulla on täällä. Ehkä tänne ei pidä mennä. Niin kai, kun mulla on taas täällä, niin tuskin. Ei täältä tavattu jotain ihmeessä nyt, kun me tehtiin kaikki ne hommat. Aha, jotain tapahtuu kuin selkeästi. Painoin nappia. Joo. Niin. Edelleenkään kyllä tapahdu mitään, mitä mä haluaisin tapahtua. Ehkä ku... Ehkä jotain taas tapahtuu. Eiku niinku mä saattiin vissiin laittaa se... Tää reaktori päälle. Tässä on jotain. Tässä on hommia. You! I should have known you'd be capable of Atothar. I guess when you have so few brain cells, there's no concern of doing any real damage. No matter. Once I've finished you off, I'll find and eradicate that tenacious pest, Schmidt. Then I'll finally be free to start my new life doing what I love. Tortoise rustling. Farewell. Oh, and kilpikonna painia. Mikäs siinä? Crap. If tested on... Mikäs siinä, hei? Annoinko se maskin jonkun toisenkin vai? Juu, anna. Okei. Okay. Crap. If Testedine wasn't aware of you before, you can be sure he is now. I count 18 cruisers and war frigates converging on your location. Your best bet is to make a quick sprint to Tarsus 3 and hope the Ares holds out long enough to make it to the surface. Take that access tunnel to your right up to the command deck. Selvä, no lähdetään sitten ylös. Yeah. Ennen kuin meidät tuhotaan. Wow. Vipuja. Yeah. Tein jotain. Niin, kai teit. Fort Bow-turret. Mulla on avaruudessankaa. Tiesitkö sen? Yeah. Did you know? We're in space. Made you think. Mikähän paikka tää? Eikä tänne pitää lennäkö. Mä en tiedä, että minä vittu me ollaan menossa tällä hetkellä. No siis, siinä sanottiin äsken, että meidän pitää mennä pois täältä, niin eikä mä tänne ylös mennä. Niin, niin. Täällä on hint. Where are you going, professor? There are ships closing in fast and you've got to do what you can to fight them. Try out the weapon control room behind you, okay? Fire all weapons! Mitä vittua? Okei, okay, Ankka just... Sä vaan kuolit. Fire all weapons, sä vaan tuhoudut. Weapon overload. After a fierce battle for survival, relying on your skills and expertise, you barely managed to escape test doing the ships to the surface of Tarsus 3. Okei. Okay. Oliko sulle tuli viestinä vai niinku... Joo, eikö tuli chatti? Aivan, tuliko? Kau, me ollaan planeetalla, Ankka. Joo, mulle ei tullut, koska mä räjähden. Me ollaan uudella planeetalla. Eikö sä katso näitä vitun chesteja? No kun mä tipuin tänne alas, enkä mä enää voi asella mitään. Mä saan kaiken. Ja nyt mä otan viestit, että... No okei, tässä on vaan kartta. Some sort of extra cargo, okei. Okay. Laitetaan nopea render distance Faarille, niin saatetaan nähdä jotain. Ja mä voin tosiaan alas, ettei sitä sinne ylös, ettei siinä sille mitään. Niin, eli safe zone. Mm.
Niin tuolla on niinku tulivuori. Ja sen vieressä on puu ja sitten sen päällä on niinku some sort of extra cargo. Ja nyt tulee taas täällä. Ja. Yes. You are the Grunken Man. I take back everything I said about your mother, but look, you're not safe. Thanks to your efforts up here, yours wasn't the only ship that landed on the surface. I had a moment to survey the area before the volcano erupted, obscuring my sensors. Hope a quick sketch is enough. Now go. You. Okei, selvä. Eli meidän pitää vaan tossa toi aluksen luona. Ainakin puulle pitää mennä. Se on toki vuoden takana, vissiin kait. Niin. Mä mennään sit sinne, hei. Joten let's go! Tän aluksen siipi on hyödyllisesti tällainen pieni silta tässä. Niin on. Onko tää muuten se alus, mikä niinku oli se, mihin me mentiin alun perin? No what the fuck, tästä ei pääse ylös nyky. Ei näköjään. Aivan tässä niinku kai pitää mennä tiettyyn reittiin. Niin pitää. Tässä on paljon siistimpää mennä jo minne haluu. Kai tää on vaan silleen, että on niinku oikeesti pelaaminen paikka. The following area won't get you any closer to catching Testudine, but you may end up with a reward upon reaching the end. If you enjoy Jump Puzzles, give it a try. Hyi vittu. Jump Puzzles. Tykkään. Okei. Okay. Niin eteenpäin vaan.